asiakkaat, ne maksaa meidän palkan. Ja kun menet kotisivuille, niin sieltä pitää löytyä se, mitä tarjotaan, mitä se maksaa ja mistä saatat yhteyttä mahdollisimman yksinkertaisesti. Sitten kun asiakas ottaa yhteyttä, niin siihen pitää vastata heti, eli nopeus. Yrittämisessä täytyy olla rohkea. Mä olen henkilökohtaisesti hyvin rohkea ennakkoluuton sen suhteen, mitä mä teen. Eli monesti iltaisin on lennokkaimmat ideat ja aamuisin sitten miettii asioita liikaa järjellä. Eli pitää uskaltaa yrittää tehdä just niitä asioita, mitkä on niinku hullumpia ja lennokkaimpia. Se hulluus, ennakkoluulottomuus ja rohkeus tehdä. Koska virheistä oppii ja joskus ne voi olla ne lennokkaimmat ideat sit niitä lottovoittoja. Mun heikoin ala on ehkä ollut jossain vaiheessa, nyt on petrannut sen asian kanssa, mutta budjetointissa kannattaa tehdä. Mä teen esimerkiksi vähintään 3 kuukauden päähän olevan budjetin. Mä tiedän viime vuosista, että mikä on mahdollisesti liikevaihto kyseisellä ajanjaksolla, sesongit huomioon ottaen, mitkä on menot, kiinteet ja sitten mitä mulla on varaa muuttuviin menoihin. Niin silloin uskaltaa tehdä hankintoja ja olla tekemättäkin. Markkinointi on hyvä varsinkin aloittavalla yrittäjällä alussa. Kokeilla erilaisia vaihtoehtoja, tehdä seurantaa niillä, poissulkea sitten ne huonot vaihtoehdot ja jatkaa niillä, mitkä oma kohderyhmää toimii. Ja sitten kun on tarpeeksi hyvä, niin asiakkaat osaa sitten jo suositellakin tuotteita ja palveluita muille, niin sit voi vähentää sitä markkinointia tarvittaessa. Toki kannattaa joka vuosi yrittää tehdä jotain erilaista aina. Sieltäkin voi löytyä semmosia hyviä kanavia. Ja toisto on aina se, toisto toiston perään. Että se nimi jää ihmisten muistiin, että sitten kun se tarve ja ärsyke tulee sille asiakkaalle, että nyt tarvitsisi saada tällainen, niin sitten löytyy se palveluntarjoaja joko päästä tai sitten netistä mahdollisimman helposti ja nopeasti.